Tervetuloa ystävät tämän päivän sen velokin pariin. Olemme kokoontuneet tänne tänään raskaiden päätösten äärelle. Ei. On aika hylätä unelmat. Hei YouTube. Eli unohdetaan kiekkoilutukka ja päästetään takatukka talvilevolle. Takatukka ikuiseen lepoon. En mä jaksa ponnalle näköjään tälläkään kertaa kasvattaa. Tänään meillä on testissä tällainen Philipsin QC5380. Voidaan laittaa linkki vaikka tuonne alas. Tää on siitä näppärä, kun tää pysyy laturissa. Tai siis tätä voi käyttää vaikka taas laturissa. Koska mulla on ollut sellaisiakin, mitkä ei pysty käyttämään samalla kuin lataan. Ja voin sanoa, että se mikroksen loppuu puolivälissä. Varsinkin kun aloittaa keskeltä. Sitten lähtee. Otetaan aina keskeltä. Kyllä mä jotain kuule, että lähtee keskeltä. Sitä vastustaa. Tällä. Kiitos seuraamisesta ja palataan seuraavassa jaksossa. Muistakaa like ja subscribe. Joo, kyllä täällä lentää. Hyvä kerran kutsu, no ei vitsinä. Tää lähtee kaikki. Missä on tämän kautta? Niin, nyt kun mä otin tän ohjurin pois, niin mulla on ollut sellaisiakin härveleitä kauhean. En tiedä, kun mulla on ollut miljoonia just leikkuukoneita, kun kaikki menee rikki, kun mä ajan näillä sitä rautalankaa. Mut ei. Se, että siihen helposti tulee tehtyä, että se lyö sen takaisin ja sitten se meneekin ihan pohjaa. Sitten se vielä työtään tuolta, niin ai meni näin pitkälle. Niin ei. Tää muistaa, missä on käytetty, että siellä on jotain ihan fyysisesti vedessä. Niin, ei käy sillä hassusta. Nyt se on taas tehty. Tukka on ajeltu pois. Saa unohtaa taas ponnari just jokuisiksi vuosiksi. Mutta kiitos katselusta. Muista jättää like, muista like ja subscribe. Ja jos sä haluat lisää tällaista sisältöä, niin voi. Pari vuoteen ei tukkaan täällä.